Joo, kuulostaa hyvältä. Ja Jep. tosiaan tämä on nyt taas kaikille tiedoksi siellä, jos siellä tuli uusia ihmisiä linjoille, niin League of Legends-turnaus, maaliskuun turnaus tässä, ja tämä on pelaajavalinnan sponsoroima, menkää www.pelaajavalinta.fi. Se on pelikauppa, joka kyllä pystyy postittamaan ihan ympäri Suomea, siitä ei hätää, niillä on erittäin hyviä tarjouksia. Itse asiassa nyt tuli vasta jostain syystä mieleen, että heillä oli tämmöisiä 0-5 € pelejä tarjouksessa, eli siellä oli siis 0 eurolla, pelkät noin postikulut, niin oli jotain 90-luvun pelejä löyty PClle, ja sitten 1, 2, 3 ja 4 eurolla löytyi kans kasapelejä, niin siellä on tämmöisiä ihmetarjouksia, vähän väliä käykää ihmeessä katsomassa, ja sitten vielä kiitokset kaikille, jotka on tässä ollut mukana, niin pelaamassa, tuomaroimassa tai mitä tahansa, ja sitten päästään katselemaan vähän näitä pelaajia, meillä on tää Mehis Gokmavin kanssa pelaamassa, sitten tuolla, mitähän mä oon tässä puhumassa, Toplanella siellä juuri, ei vaan bottomilla, ei mitään helvettiä mä puhun. Eli täällä alemmassa sinisellä puolella ja sitten siellä on Overloadi Vladimirin kanssa pelaamassa ylhäällä. Ja näin, niin onko jollain, tai no otetaan nyt vaikka kolorista, koska muuten kaikki alkaa puhua päällekkäin, niin jotain sanottavaa. Kumpi voittaa? Kumpi voittaa? Tää on oikeasti aika jännittävä matsi tulee olemaan, nimittäin Vladimir aloitti heti suoraan klotti-armorella, se tarkoittaa, että se pelaa tosi passiivisesti tämän matsin. Sitten taas Gokmavi on dominoinut aika hyvin tässä peleissä aiemmin, vaikka se nyt hävisi viime matsin, niin silti se on tosi hyvin pelannut, että tää saattaa olla tosi tiukka matsi, mutta mä Mehiksen puolelle pistäisin ääneni. Okei, eli Mehitselle lähtee sinne Joo. Kog'Maville. Ja mitä sitten Linetsi sanoo? Mä veikkaan Mehistä, koska se pelasi aika hyvin tota Cassiopeiaa vastaan viime pelissä ja sitten Joo, kieltämättä. kuitenkin toi Vlad oli niinku, en mä tiedä, ehkä vähän huonompi siellä topissa kuin Mehistä midiset kuitenkin. Joo. Mitäs sitten Muumi? No joo. No Joo, joo. kyllä mä sanoisin, että mehitsi vietään. Joo, no joo, itse asiassa jos totta puhutaan, niin mäkin kyllä sanotaan, että mä oon vähän niin kuin puolueellinen siinä mielessä, minkä takia mä sanon mehiksi, on se, että siis se on tosiaan toi meidän viime turnauksen voittaja, niin se on siis oikeasti vaan Rejoineri, niin äärimmäisen kova pelaaja. Mehits näytti sille tosi hyvän matsia. Siinä oli pari semmoista kohtaa, että sillä olisi oikeasti ollut ihan mahdollisuudet niin kuin saada sitä niin kuin puskettua sitä tornia oikeasti kunnolla alas. Ja se vaan pelasi niin hyvin. Ja sitten taas toi kyllä pelasi hyvin Vladimirikin Kasia vastaan, mutta Kasi taas dominoi sitä niin paljon, niin se vähän näytti, että se ei pelannut ihan niin hyvin. Niin ihan tästä syystä vaan haluan sanoa itse Mehiksen. Siellä päästään nyt aloittelemaan. Toivottavasti nämä kaikki molemmat ymmärsivät sen, että 2 tornia alas. Mä laitan tähän vielä, että tajusitte, että 2 tornia alas. Tästä tulee kyllä aika passiivinen matsi, kun Mehikski aloitti itse suoraan nullamaan Magic Mantlella, eli sillä on Magic Resistance nyt plus 43 sen base 30 päälle, ja Vladimirilla on plus 24 armoria, että molemmilla on niinku tosi hyvät defensat toisiaan vastaan. Joo. Siinä on tosiaan toi. No Vladimir silloin, se on siinä mielessä hyvä, sehän on tosi heikko hahmo, mutta silloin just se, että se pystyy kyllä liitsaamaan tuota HPtä koko ajan. Oliko sillä silleen, että se tekee myös noin, se skillit oli HP-pohjaisia, että se käyttää, Joo. joo, että se käyttää omaa HPtä siihen, noihin Paitsi skilleihin. sen Guusen, mikä niinku toi nyt Niin liitsi. heittäispä sen pian, niin siis se Transformation, eli sen pääapeli, se Q, niin se ei maksa mitään. Niin ja sä saat, eikö sit saa HPt? Joo, just toi, kun Joo. se nyt heitti. Joo, okei. Ja silloin just silleen, no se on siitä hyvä, että se just pystyy ottaa HPta, ja se toihan on just niinku semmonen hahmo, että se siinä alus ei ole niin hyvä, että se alkaa sitten myöhemmin niinku tulee paremmaksi. Molemmat on oikeastaan sellaisia, nimittäin Okei. Gokmavi on paras endgame AD-kärry, kun se vaan paukuttaa kaikki maksimirangelta ja sitten se paukuttaa järjettömän nopeasti. Ja Joo, koska just toi niinku, periaatteessa toi Vladimir olisi silleen, jos ajattelee, niin periaatteessa teoriassahan se olisi ihan hyvä 1-1 hahmo, koska se pystyy, sille ei ole siis, no manaa tietenkään, se pystyy ottaa sitä käytännössä manaa vähän niinku liitsamaan, eli HPta pystyy liitsaamaan, se pystyy olla suhteellisen hyvin leinillä, niin kuin näkyy isokasi vastaan, se sinnitteli käytännössä siellä leinillä tosi hyvin. Mutta sitten, oliko se silleen, että Vladimir meni noissa kriipeissä kasin ohi? joo, meni se Joo. niin ohi, kun se sai,
tota noin tuolla tuplaveellä vai oliko se eeskillä taitaa oikeesti olla, kun se heittää jokaiseen lähellä olevaa minioni, niin se, sitä kun niinku stäkkää enemmän, niin ne pikkuhiljaa yksi ottaa noi casteriminionit, se saa tosi helposti noi kriippitapot niin just, joo. Castereista. Joo, no tossa on just tota tää Vladimiri, no joo, nytteks se on tuolla 4 kriipillä johossa, että se kyllä hoitaa noit hyvin. No itseasiassa, okei, sanotaan, että se on enemmänkin ehkä Kog'Mavin vika, että Kog'Mavi on häviöllä, koska se ei ole vaan saanut noit last hittejä nyt kunnolla, koska jokainen last hitti pitäisi saada. Eli koska Kog'Mavi tuossa on kumminkin niinku lanella pidemmällä, niin se pitäisi olla, tai sillä pitäisi enemmän niitä oikeasti niitä last hittejä olla, mutta siinä overloadilla näyttää olevan taas vähän vaikeuksia. Sitten se, siinä viime matissa oli sama, että se on koko ajan vähän vähillä HP:llä, mutta sitten loppujen lopuksi saa hyvin pidettyä itseänsä siellä. Tässä on, onko teillä mitään semmoista mielipidettä siitä, että mitäs noiden kannattaisi teidän mielestänne sitten rakentaa noita hahmoja, aloitetaan vaikka Linestä? Ehkä kuitenkin puiltaisin tota Kog'Mavia, niin että sillä olisi enemmän damagea, nimittäin ei tollakaan mitään hullua damagea ole, jos se vaan puiltailee tota magic-resistia koko ajan, ja sitten sama varmaan Vladille tekisin sen revolverin, just millä saa sitä vähän spellvampia ja joo. Sellaista. Okei, mitäs kolori? Mä varmaan Vladilla aloittaisin ninja-tapeilla ja sit siitä just siirtyi sille revolveriin, koska se on aika lailla ainut mahdollisuus Vladimarille, mutta joo. Sitten mitä mä Kog'Maville puultaisin, niin mä en kyllä puhutaan sinänsä samaa, mitä se viimeksi. Ehkä mä vetäisin just Magic Rest Boots, eli tietysti Mercury Triadset, mutta sitten ehkä jopa ostaisin jonkun Attack Damage itemi, jos menee hyvin, niin sitten jopa hurjapyllynä voisi ostaa Brutalizerin, mutta jos menee vähän huonosti, niin voisi tähän muuta tai olisi jotain feikiä ostaa tilalle ja puhutaan vaikka Trinityn. Niin just joo. Onks, mitäs Muumi? No. Mä en oo Kog'Mavilla oikein pelannut, että mä en oikein tiedä, mitä sille kannattaisi osaa, että Vladimir sanoisin sen takia, kun Kog'Mavillahan on, tekee magic lämää sen kaikilla skilleillä. Niin. Tai niinku sillä on sellainen aika hyvän base magic lämä kaikissa jutuissa, niin oi, sieltä tippuu! Joku null magic mantle ehkä siihen jotakin vähän magic resiä siihen muista messiin. Niin, joo, siihen niinku väliin käytännössä. Sieltä itse asiassa niin. Sieltä tuli tosi hyvä tappo meikseen, se oli hienosti ajoitettu ja sitten niin kuin tarkasti heitti ton sen. Mikä ability toi muuten on? Toi on niin sen ultimate vai? Se arkane parrake. Joo, ja oliko se silleen, että pystyy heittää sitä ihan sika usein? Siinä on silleen, että siinä taitaa olla 4 vai 6 sekunnin cooldowni, mutta mitä enemmän sä käytät, sitä se enemmän se maksaa manaa. Aa, okei, okay, joo. Joo, se tosiaan se maksaa myös aika paljon sitten. Jep. Joo. Eli menee oomiin, jos sitä spämmää niin kuin ihan hulluna. Niin just joo. Milloin se resetoituu se mana? Et siis et se ei enää maksa. Olisiko 10 sekuntia siinä? Okei, niin, että siinä on semmonen. Joo, Mehitsi lähti käymään tosiaan himassa ostaa silloin Harmony Chalice, Null Magic Mantle, Boots of Speed ja mitä? 12 HP-pottua, okei. Okay. No joo. Joo, mä katon aika overkille. Joo. Joo, 12 tuota HP-pottua ja täällä näyttäisi olla Vladilla sit 5 HP-pottua, Amplifying Tome, Speedit ja Clothi. Toi on kyllä kieltämättä, jos melkein olisin sitten Muuminkaan samoin linjoille, että tolle olisi ehkä kannattanut, eikö se Clothin tilalla olisi kannattanut ottaa, vai tehdäänkö siitä se mantle, Null Magic Mantle? Mitä? Null Magic Mantle on toi mekko. Niin, sitä ei tehdä Cloth Armorista. Siis se on ei. Ihan sellainen, että sitä ei tehdä mistään, joo. On ihan valmis. Joo, mä vaan just mietin, että olisi luullut, että se olisi ollut ehkä järkevämpi Kog'Mavia vastaan. Vai? Joo. Siis musta on ihan hyvä aloitus, kun sä otti Cloth Armor ja Boots of Speedit, niin se pystyy just buildaan, niin kuin mä sanoin, niin se pystyy ne kengät niin tekemään siitä. Niin no joo, okei. Okay. Niin ja tapit, sit sä saat hyvin damage reduktioni ja armoria, se on tosi hyvä Kog'Mavia vastaan. Ja sit se osti just Amplifying Domen, että sen damage jää hirveesti jälkeen. Joo. Musta ne on ihan fiksut ostot tulta. Joo, no tuolla oli tosiaan tossa, täällä ei tannu, Kog'Mavia teki taas tän sama, että se ei damagea ota yhtään. Se on pelkkää magic ressi, nostoi speedi ja sitten mana regeni, niin no periaatteessa just niin kuin Kolari sanoi, että ei haluaisi, että tekisi uudestaan, niin se just teki sen käytännössä uudestaan.
No se nyt riippuu pelaajan pelistä. Niin, tietenkin. Mä ja just mietin sitä, että... Spämmä tässä skillejä vähän enemmän, niin sen takia se ostaa. Joo, ihan varmasti, mutta siinä on just se, että... No, toi nyt on kumminkin eri asia kuin Cassiopeia, mutta viimeksi siis Mage ihan selkeästi siinä lopussa jäi vaan jälkeen sen takia, koska se ei enää pystynyt nukea sitä ollenkaan. Jep. Niin se voi olla, että... No, toi on kumminkin... Eikö tää ole vähän squishimpi toi Vladi kuin toi Cassio? On se. No, en mä nyt tiedä. Samoilla linjoilla ehkä. Joo. No ehkä. Saattaa olla... Ehkä vähän kestävämpi jopa sen kuun niin, takia, koska se pystyy saamaan helauta kanssa. Niin just aivan. Oi, se pääseekö karkuun? Aika hyvin väisti kyllä, joutuu käyttää hiilin tohon tilanteeseen. Ja no me itselläkin on toi puolet HP:ta overload joutunut käyttää se hiili ja sitten ollaan puolikkaalla HP:lla. Mutta ei se nyt käytännössä jäljessä on väisti ihan hyvin sitten ton ultin ja pääsee liikkumaan osuksen ultisiin, kyllä se taas osuu. Siellä on nyt 6-2 vastaan 5-6, noin kriippitapotkin, ja oi, nyt pääsee Vladimir hoitelle siihen, mutta ei taida onnistua, ei Mehiksellä oli. Mehiksellä oli hiili valmiina. Kyllä, se ottaa 2 tappoa. Overlord olisi selvinnyt tilanteesta, Mehiksellä olisi ollut sen passivella, se olisi aika varmasti tappanut Overlordin joka tapauksessa. Joo. Totta. Ja nytten, no Mehiks on nyt toi 2-0 johossa, että se pääsee kohta tuohon tornille asti sitten mähisemään paljon, se on vielä 10, vähän reilu 10 sekkaa tuossa respawnissakin aikaa, joten kyllä Mehiks tuohon ainakin pari iskua saa. Onkohan siellä tota teleporttia jälleen, muistaako kukaan milloin se käyttössä? Tai no näette varmaan kohta sieltä, että lähteekö se juoksemaan vai? Joo, käyttää teleportti. On teleportti, joo, okei. No meihin sai siihen vähän damagea, mutta nyt sen kyllä ainakin rahallisesti ihan älyttömästi edellä. Että silloin, no toi parikytää, tai no 10 tota, creep-tappoa enemmän, plus sitten noin 2 ihan tota, herotappoa, niin se kyllä oikeasti on aika hyvin edellä, ja osuu sitten tollakin ultilla overloadia, ja overloadia on taas puolilla HP:llä. Jep. Nyt Mehiksellä, kun se on niin paljon edellä, niin toi haittaa sinänsä toi puolta, kun se nyt pystyy heti, kun se käy baseissa, niin aika lailla pystyy suoraan ostamaan niitä damakeitemme, että se on takas mukana fighteissa. Niin, vaikka totta. Vaikka se nytkin tekee tosi paljon damakeja, mutta silti. Jep. Ja silloin tosiaan nyt toi kahden levun tota, johtoasemakin tässä, niin sekin vaikuttaa aika paljon. Niin Meiksellä on ainakin tähän tilanteeseen sitten tosi hyvin edellä, mutta sen näkee, että se on taas kerran se, että jos tekee yhden tai kaksi virhettä, niin se voi olla, että ollaan sitten jo tasoissa ihan helposti. Ja AFK-ta, toi olisi kiva, että on saisi pois. Ja kyllä se saa, overloadin pääsee tuohon tornille asti, jee, mutta sitten mehissä oikeastaan sitten lähteekin puskeesta takaisinpäin, yrittää osuttelua se ultilla. Ja overloadin, se nyt alkaa pikkuhiljaa saamaan ihan ok helaa, tota, ok leechiin, niin se on tosiaan toi hextekki tuolla. Se on se 9 level, kun se saa sen maksimitason sen Q-abilitystä, niin silloin se saa eniten sitä. Joo, tuot tulee 77, tuli tosta, ja sieltä tulee tosiaan 12 pelvämpiste tosta hextekistä, niin se alkaa pikkuhiljaa nyt olemaan sitä, että se pystyy oikeesti tosi hyvin vaan liitsailla, niin se pysyy sitten aisoissa siellä toi HPkin, että se nyt on ollut vähän ongelma tuolla overloadille, että se menee koko ajan vähän liian alas se HP. Nyt se ottaa liitsit siitä, ja kohtallaan taas puolessa välissä sitten, ja ei osunut ihan Mehiksen ilmeisesti ulti, ja onko se, no nyt on Vladimir itse asiassa ottanut aika hyvin kirjannut kiinni ton kriippitaponkin, että nyt siinä on enää mikä 5-4 eroa, niin se ei ole enää edes huomattavaa. Kyllä se Kogmavi on käyttänyt niitä HP-pattoja, sillä on enää 3 jäljellä. No on se kyllä näköjään. Mut siihen kyllä meni rahaakin paljon. Oi, kun overload jäi pahasti suoraan tuohon mömmö alle, ja ottaako siitäkin, ei ihan ottanut. Hyvin pystyy väistämään tuohon. Jep. Siinä on just se, no se on kyllä just tärkeetä näissä 1v1, että pystyy oikeesti väistellä noita skillshottaja, koska ne nyt yllättäen tietenkin on kaikista tehokkaimpia. Onko tuolla muuten, Vladillahan ei oo vissiin yhtään skillshottia, tai no eikö on no, se ulti, niin ulti joo. Mitä sitä siellä oikein härväätte? Mä vahingossa lähdetään graafisiin, joka tuli meidän base. Oho. Mä niin vähän sniikasin kyllä, mutta... Pitää tulla vähän cheerleadaa sinne. Cheerleadaa, no niin. Ja siellä oli... Eikö niin, no joo, se oli kyllä Vladi koko ajan, joka siinä oli jäljessäkin. Mä ajattelin, että se on mennyt vihdoinkin ohi, mutta ei se ollutkaan noissa kriippitapois mennyt, että täällä nyt ollaan jo melkein sadassa kriippitapois molemmat, että ne on kyllä aika hyvin saanut noita, ja yksikään torni ei ole sitten mennyt vielä alas, ja siellä vielä katsojille, jos ette muista, niin tässä on siis kaksi tornia pitää saada alas sen, niin kuin nähdään kukaan voittaa, overload ottaa taas kerran. Mä voisin oikeastaan jopa sanoa, että tässä matsissa päästään maksimilevelille. Maksimilevelille, oiskaan. Mä en kyllä ehkä sanois, koska mä veikkaan, että kumpi tahansa saa seuraavan kuoleman, niin se saa tornin alas.
tai seuraavan tapon, niin se saa tornin alas ja sitten veikkaisin, että siinä ehkä seuraava tappo taas se saa tornin alas, koska kyllä nämä vähän sen verran niin kuin aggressiivisia on, että kyllä nämä tapon jossain vaiheessa taas saa. Mutta Overload ei kyllä, niin kuin ajattelin, että se joutuisi paljon alemmas tossa, kun se kuoli kaksi kertaa, mutta ei oikeastaan, ei toi edes näytä siltä, että se olisi niin kuin mehis paljon edellä. Ja nyt se sai siihen ultinkin osuttua ja no se sitten, eikö toi ole silleen, että se sitten lopuksi tekee damagea? Mikä siinä on se ulti, mä nyt muistan enää. Mutta sä pystyt esimerkiksi Quicksilver-hässille, sitä kun sä käytät, niin se ultimate-efekti lähtee pois, sä saat yhtään damagea siitä. Okei. Okay. Se on tosi hyvä itemi kanssa. Se olisi niinku yksi, minkä mehissä olisi voinut builda Magic Reston se itemi, jos se olisi halunnut mennä tuohon Charlize linjalle. Niin. Jos sen Quicksilver-hässin buildannut, niin se on tosi hyvä Vladimirin vastaan. Joo. Meiskä ostaa, itse asiassa hetkinen, sehän osti, meis osti Berserker Greavesit. Joo. Ja no, sitten Brutalizerin. Ja kuusi pottoa. Ja nyt tulee takaisin. Nyt meni Vladibaseen kanssa. Mitä ostaa? Katsotaas, mitä se ostaa. Se osti itselleen Sorcerer-kengät. Okei. Okay. Hetkone, mitä se teki Klotti-armorilla? Ei mitään. Ja sitten sillä on kuusi helpottua. Okei. Okay. Eikä se, ostiks se vaan Sorcerer-kengät? Tai vissiin joo. Okei, okay. No joo, siis jos totta puhutaan, niin se osti Amplifyin tonen yhden. Joo. Osti, joo. No kun tosiaan siis tuolla mehiksellä nyt on siis rahaa oikeesti paljon paljon enemmän joo. Kuin tuolla Vladilla. Mehiksen tosti tuon Brutalizer, mikä on tosi hyvä valinta just. Eikö mä ehkä sanoin, että pitää ehkä pulta Brutalizerita tai vastaava, että sieltähän se Brutalizer pamahti. Joo, sieltä tulee 25 AD:ta ja sitten 10 cooldown reductionia ja 15% penetrationia ja sitten silloin noi tosiaan Berserker Crisit saa vähän attack speedia siihen myös. Niin sieltä saa itse asiassa aika hyvää damagea jo aikaiseksi ja no overloadi, sanotaan että siinä... Farmi on muuten ihan tasaan tässä vaiheessa, jos sanois. Kato niinpä onkin. Ai mikä? Kriisikore. Niin, totta joo. Ihan tasan, kyllä. Kyllä se on siis, toi on kyllä jännä, että siis ei toi nyt tee... Loppujen lopuksi vaikka ajattelee, että se vaikuttaisi tosi paljon, että saa sen tappoon, niin varsinkin ajattelee, että kaksi tappoa, niin kyllähän se pitäisikin vaikuttaa tosi paljon, mutta ei toi niinku, ei Vladimir oo silleen alakynnes, vaikka se on kaksi levuukin jäljessä, niin ei edes näytä, että se olisi kovin paljon alakynnes. Ei, ihan sen takia, koska saa niin helposti farmattua ja se saa tosi paljon. Oi jai, nyt kyllä voi olla, että tippuu, ei ihan, oi hienoa! Kyllä heitti älyttömän hienon ultin sinne ja nyt mikä, kuinka pitkää 30 sekunnin toi respawni. Oli kyllä puolesta sekunnista kiinni, että olisi selvinnyt Vladimiri tossa. Jep, kyllä. Se oli tosi hyvin ajettu mehikseltä ja mehissä sai ensimmäisen tornin alas ja nyt on Vladilla vähän... Ei kun niin, tää oli kahteen tornin. Kyllä, kahteen tornin. Ja Vladin osti itselleen Votmin. Eikö se mikäs tää on? Villosti ensis, Votan siis. Mikä, mitä se tekee? Se antaa silleen just lisää spell vampia ja ability poweri. Joo, ja nyt on se kaksi sekkaa vielä jäljellä, nyt toi torni, toikin torni menee jo puoleen väliin. Nyt on kyllä paha Vladille, no okei, silloin oli vielä kumminkin teleportti jäljellä, ja nyt pääsee mähiseen, mutta nyt on kolmen no, tota... Nyt se, Vladimir tekee tosi kovaa damakea. Okei. Okay. Jos saa nyt tapettua, niin saa tornin alas. Joo, niinpä. Pystyy hyvin pääsee takas peliin. Joo, se on ihan totta. Ei missään nimessä peli vielä menetty. Ei oo, joo, et siinä on se yksi tappo, niin se pääsee siitä, nyt on toi kahden levun ero. Whoops, sorry, pahoittelen. Oho! Siellä vähän näkyy jotain vihollisia. Ja siitä osuuko? Ei ihan osunut. Toi mehiksen on kyllä tosi tarkat ollut noin sen ultit, että siitä on pakko sanoa, saa hyvän hidastuksen siitä sitten aikaiseksi. Ja Overlordi tulee kyllä tosi aggressiivisesti, laittaa siihen vähän damagea ja sitten perääntyy takaisin, mutta toi Kog'Mavin damage on niin hullu. Ja oikeastaan tekee ihan älyttömiä damageita ja meis otti sitten ton ultin naamaansa. Ja ei se kyllä sitten toi loppu niin paljon damagea tee, mutta Overlordi käy ottaa myös kaksi torninukea naamaa, että se on vähän semmoinen 50-50. Nyt kun olis vaan mehitä manaa, niin... Joo, ja Overlordi ottaa tosi aggressiivisesti, pääsee kyllä varmaan. Pääseekö karkuun, sieltä tulee ihan varmaan kohta ulti, vai onko sillä manaa siihen? Ei nyt, ei tippunut. Hieno, joo, hyvä oli, mutta siinä olisi voinut olla mahdollisuus jopa saada se. Kyllä se olisi voinut ehkä... Mä en ole varma ton transfusio, niin cooldown, onko se vielä 3 sekuntia, että se olisi voinut vielä chasea mehistä. Niin, mutta en mä tiedä, mehistä olisi voinut vetää tuota autoa etäkillä vaan hengiltä tuon tuossa vaiheessa. Mutta sillä ei ole yhtään lifestealia vielä pultettuna. Aa, no joo, jos sillä ei ole lifestealia, niin sitten ei varmaan kyllä. Nyt on Overlord saanut noin HP, että aika hyvin tasoitettu, ja mehissä ottaa sitten tuon oman linjansa tuolta, että pääsee sitten jatkamaan. Ja Overlord siinä ihan tyytyväisenä vaan kriippailee näitä. Noi kriipit tosta alas ja varmaan sitten jatkaa sitä tornin mättämistä, että tässä on kyllä ihan vielä
Okei, Kog'Mavilla on kuulemma 210 pingi. Aika jännä muuten. Tervetuloa Mokulan käyttäjille. Joo, se on muuten aika jännä itse asiassa, että on noin iso pingi, se osuu silti tosi tosi hyvin niillä sen ulteilla. Siinä on, no Mace on tossa nyt vähän potemassa, että musta tuntuu, että overloadi taas tekee sen, joo se jää tohon odottelemaan, tappaa nää creepit ja jatkaa taas, koska se saa kohta ton tornin melkein tuolta alas ja mehin se ei oikein voi tehdä mitään, sillä on yksi HP-pottu enää jäljellä. Vito Elisa 450 ping. Oi terve. No niin, sieltä lähtee tornia sitten alas ja overload lähtee hakemaan mehistä ja saako se sen hoidettua? Kyllä taitaa saada. Oi, kyllä osuu. Ja siitä. Oi niin, nyt pitää muuten juosta tosiaan. Auts. Oi, nyt kuolee. Ei kuollut. Yksi olisi vielä. Jep, 167 HP:tä jäi. Siinä oli kyllä tilannetta. Mutta mitä siinä on 25 sekkaa aikaa sitten spavnata, joten overload lähtee käymään kotona. No se saa jonkun itemin nytte. Niin, no joo, se on kyllähän totta. Mutta se olisi kyllä saanut ton tornin alas aivan varmasti. Lasti vanning ostaisikohan. Mulla on sellainen kutina. Eikö se on? Se osti giant spelti. Nyt on kyllä HP:tä. Nyt se pultaan rilaisin seuraavaksi itellä ja sit sillä on tosi paljon helaa ja ability poweria ja sit se slowaa vielä se jokaisen skillillä ja sit se on tosi rasittava champion. Okei. Okay. Täällä ostettiin Witch Endi sitten Kog'Mavilla. Se on tosi hyvä valinta oikeastaan. Ja muumi lähtee se jostain syystä hyvin käymään tossa midissä. Mitähän se muumi siellä tekee? Ei tietoa. Tosiaan midissä on noi ton Vladin mosat saa tuolla kyllä sit hoidettu myös tota tornia aika hyvin. Ja voi olla, että Vladi sen torni siitä sitten saakin ei ihan saa, mutta seuraavalla hyökkäyksellä varmasti saa. Ja nyt on enää yhden levelin gappi ja 142 ja Vladimir on vihdoinkin mennyt ohi noissa kriipeissä. Joten kyllä tää on tiukka matsi ja jos totta puhutaan, niin kolori voi olla oikeassa, että tää meneekin max-levuille. Ainakin vähän näyttää siltä, että tuossa on tosiaan noin 5 päin, no joo, jos totta puhutaan, niin kumpi tahansa, jos Vladimir kerran kuolee, niin mehissä kyllä saa finissattua tää ihan varmasti. Siellä taisi olla, eikö siellä aika vähän HP tällä tornilla? No sillä on aina suurin piirtein yli puolet, 3/4 saa ehkä. Joo. Tämä on kyllä myös totta, että kun Kog'Mavilla on se V-skilli, niin se vie tuolta, tekee aika hyvin lämää tuohon Vladimiriin. Mitä? Ammutiks täällä just? Missä? Kuuluu aseen laukaus. No just, kuulostaa hyvältä. Kannattaa asua pohjoisessa. Jep. Overloadi osuu, ei, kyllä se vielä sit loppujen lopuksi osuu, yritti hyvin väistää ja osuu sekin. Kyllä se mehis noilla osuu ihan sika hyvin, jokainen kolme niistä osuu. Ja vielä yksi, oi ei, hyvin sai poolin heitettyä eikä siihen sitten kuollut. Ja toi oli aika hyvä chase, siis overloadi oli koko ajan, ehkä vähän liian vähän käytti semmoista sivuttaisliikettä, mutta no toisaalta se ei kyllä voinut jäädä paikoilleenkaan ihan vaan sen takia, koska se mehis sieltä juoksi koko ajan perässä. Nyt väisti tosi hyvin, nyt voi olla, että kuolee ja voi olla, että se matsi on siinä. Mehis saa hoidettu sieltä Vladimirin pois. Ja se taas olla siinä. Jep, se vähän näyttää siltä, että mehis käy napsasemassa tästä sitten ton kolmas paikan. 30 sekuntia aikaa, kyllä se. Joo, kyllä se oli siinä. Kyllä, mehis on turnauksen kolmas, eli pronssisia voittaja. Ja finaaliturnaus on alkaa tossa, otetaan tähän semmoinen 10 minuutin breikki, niin noi pääsee laittamaan runet sun muut kuntoon. Ja mä käyn pääsen sitten kattomaan noi Nuo pelaajat, että ne on sitten varmasti siellä paikalla. Mä otan ne invaan tähän seuraavan matsiin ja kautaan sitten, mutta onneksi olkoon Mehitsille, joka on siis pronssivoittaja tässä turnauksessa. Hammeri, nyt tapeta Mehits, nyt se on liian kauan dominoilla. Ei, se lyö kopaa. What?